niin, tämä onkin Matiaksen ensimmäinen video Skuuttitemput osa 1. Siinä on Veeti ja Matias kaasuttelemassa ja valmiina lähtöön. Matias lähtee NYT nyt! Hyvä. Uudestaan vaan. Siitä täytyy tulla täydellinen hyppy. Oi vittu. Et sä hypätty. Ai vittu mun kulkuset. No. Poistatu siitä! Mitä? Soittatu mun, sori! Sua ei kuvata. Ei nyt. Mut jos sä oot siinä edes, niin sua kuvataan. Hei tuota. Tyyppi tänään. Hei nyt. Tuota ja sit skeikki kolmostelit kahteen. Hei me rupes puolitys. Niin. Tosiaan me ei kuvata ihan parhaimmalla kameralla. Tämä on 5 megapikselin kamera. Manttu, laitatko tää puheenpussi tonne? Se voi olla siinä. Mä en tiedä. Ja täällä sitten on kunnon halli. No ei tää ehkä kunnon. Tuolla on tehty joku valkoinen pläiski. Mä sanon teille yhden jutun. Mä en tiedä yhtään. Ai mistä? Ei sun video. Tulkaa täysiä tästä. Tuleeko? Tuleeko tuo skuutti? Käy sun siinä. Te voisitte kuvannut mun Epin rinnauksen. En mä nyt muistanut, kun mä en tiennyt, että sä teet jotkut Epic. Mattu on kanavan omistaja. Kyllä mä saakin kuvaa tässä. Onko vesin päivä? Yritä tehdä täydellinen. Niin. Jos sulla kämää. Matun vuoro. Niin mä keulin silleen. Joo. Tulihan se videolle. Tuli? Ettei tappelu nimettä. Ei. Me kuvat tosta kohtaa, mihin me hypätään. Mä otan tästä. Katso ei hyppää tosta. On yritys. Ui, mikä oli vielä rinnausperä? Täältä. Seurataan vaikka just.
loppuu nyt tähän. Bye bye.